Tällä viikolla Markkinaraadissa keskustelemme osakesijoittajien sudenkuopista. Mihin virheisiin sijoittajat yleensä sortuvat? Entä mikä on ollut tämän viikon raadin suurin yksittäinen sijoitusmoka? Ja mihin nyt kannattaisi sijoittaa? Näistä aiheista ovat keskustelemassa kokeneet yksityissijoittajat Karo Hämäläinen, Merja Mähkä ja Jarmo Freeman. Markkinaraati perjantai-aamusta alkaen Kauppalehden, Talouselämän ja Arvopaperin netissä. Tervetuloa mukaan! We'll be right back.